Kyllä tästä tulee ihan hyvä. Mennään vaan korkeammalle. Pukki vähän jännittää, tää pieni tämmönen korkealle nouse. Nyt meillä on semmonen pieni kyyry, mutta kyllä me selvitään. Mä pystyn aina rakentamaan. Ja hyvää joulua kaikille! Mites teillä menee? Pukilla menee hyvin ja Bobolla. Bobo, mitä menee? Mahtavaa! Mutta tänään me pelataan Fortnitea ystäväisemme kanssa. Tänään jotain todella siistiä haaste tehdä. Me tehdään Skybase-haaste. Pistä ehdottomasti peukkuu, jos haluat nähdä lisää haasteita ja Fortnitea tällä kanavalla. Pistä peukkuu ja tilaa kanava. Niin kuin tosta näette toi alhaalla voi juttu. Tee niinku toi sana, eli tilaa, tykkää, ilmoituskelloja, kyllä te tiedätte. Ja käykää seuraamassa meikää tuolla Instagramissa, tai meikää vaan tuolta Scoopia. Instagramissa löytyy nimellä Scoopi ja muut somet. Ja täällä kanavalla ei striimata enää niin usein, joten striimataan siellä toisessa somessa Twitchin puolella. Käy siellä seuraa linkki alhaalla, käy tsekkaamassa. Me lähdetään videon pariin, let's go! No niin, ja nyt ollaan taas tässä näin mapissa. Ja mihin me oikein lähetään, me luetaisiin kerätä aika paljon puuta. Olisiko se tuo Wailing Boots? Olisiko se hyvä? Kerropa mulle, että mikä paikka oli semmonen hyvä paikka. Tonne noin. Tää on hyvä paikka. Tuo on hyvä paikka. Onko varma? Koska musta tuntuu, että siellä ei oikein tarvitse olla kauheasti melkein mitään. 100% varma. No en meni siitä kyllä sanomaan, mutta... No kai me tehdään tyhmiä päätöksiä elämässä, joten miksei tässäkin. Lopeta kaveri. Tämä on tarvinnut paikka. Joulupukin päämajalle kuulemma mennään. No niin, no mun mielestä tää ei oo kyllä meikän päämaja. Ei ainakaan kerto sitä jos ois, joten ei oo. Okei, puu, suomen kieltä pukki ei ymmärrä tuota. Okei, joten nyt koitetaan saada mahdollisimman paljon sitä matskua ja koitetaan tehdä sitten toi Skybase ja olla kuolematta, että pitäis meillä olla joku vitsi ilmapallo, mut niitä näköjään ei tänässä pelissä enää ole, joten... Minä en ymmärry yhtään mitä sitä sä sanovat, vaikka puhuu suomea. Voi jumalan kautta, pukilla menee hirmu, kun ei yhtään ymmärry mitä jätkä puhuu. Täällä on tää sun haiseva ase. Ota se. Sun on varsa haise. Minun mitä? Mikä haisee? En mä tiedä. Voi jumalan kautta, ei oikeesti, nyt mä niinku nukkumaan. Pukki suuttuu, murinaa. Nyt tänne hakkaa metallin täytä, sit lähdetään hakkaa puuta mulla alueella. Noni, no lähdetään hakkaamaan, mä hakkaan näitä portaita. Hakka sana aitoja, kaveri! Voi jumankaan, toi on ihan sekas. Pukilla meni pääkin ihan vinksiin bonksi, kun ei ole puheessa jotakin häiriötä, kun ei ymmärrä pukki sanoa mukaan. Mennään hakkaa puuta ja kaikkea muuta. Se rimmas. Skirt pyrt! Ei kannata hakkaa niitä loppuun asti, muuten kaikki tietää, missä me ollaan. Ei sulla väliä. Muista sitten kun me lähdetään rakentamaan sitä Skybasea, meidän pitää katkottaa tämä vesi on meidän alapuolella, okei? Ei tarvii. Varma? Kyllä hommat hoituu. Hoppaa, pukki ottaa kultaiset testit. Sulla on the se on ihan sekasi. Oppa! Mä otan kohdun ihan sekaisin. Täällä on snipu. ei. No mä otan sitten ton. Tai siis... Mulla on jo. Otaks mä noita shieldejä? Miks shieldejä? Hei! Ei mitään hataa ystäväiseni, nyt lähdetään. Mennään tuonne farmaan vaan. Mutta me ei saada mennä ihan keskelle. Hei, kuuntele mua kaveri. Mennään tänne. Noni, pitäisikö me mennä takas tonne ihan ylös? Veikkaisin, pitäis mennä tuonne noin ja alkaa tekee sitä... Ei vielä. Ei kuvaa alun päin. Kyllä, mitä mä kikkasin? Pitäisikö me ottaa veneen mukaan sinne ylös? Mä otan. Yks ajaa ylös. Ja toinen... Mistä voi ajaa ylös? Kokeillaan. Kokeillaan vaan. Pukki kokeilee, joo. No niin, pukki näyttää, että meneekö ylös vai ei. Joo, okei. Okay. Menikö? No ei oikein hyvin mennyt. Chesti. No niin, kato mikä sieltä löytyy. Hei kaveri, mennään pois. No niin, lähdetään.
Kukki ottaa tää tämmösen kuin Rooslehe. Muista, meidän pitää aika paljon rautaa kerätä. Mennäänkö tähän? Tai se nopeammin kuin sä. Meidän pitää kerätä metallia ja lähettää sille sitä rakentaa enimmäkseen. Hekka varmaan mä tähän! Tää on tarvinnut. Mennään ulos. Joo, mennään vaan. Hyvä idea. Mennä sinä aloittamaan, niin on mennä kuvat perässä. Tuo hyrttinen sentä. Ukki oi oi, ukki oi oi. Hetkun, onks toi joku salalaitos, joku salapaikka? Älä puhu mitteen, kaveri, nuo ovat secrettiä. Rakenna eka metallista. Joo, otetaan tästä vielä vähän matskua. Anna mennä vaan ennen kuin kuollaan. Tuletko jo sieltä? Se on toinen big shield, et sanonut minulle mitään. Minulla on kaikki sielit kannassa, on valmiiksi. Meit huomata ihan just. No ihan varmasti huomata, kun kaikki tulee just sieltä mopin toisesta päästä. Ja mitäs tulla just sieltä, mistä jengi ei tuo, eli tähän sinne näytä sulle hyvä juttu. Tänne, tuu tänne. Mä joo, tiedän, että toisesta. Tulee. Tuu ylös nopeasti. Tulee, pukki, tulee. Hyppää, kun mä sanon. Tuu mun viereen. Anku tee nut! Oho. Nyt vähän ylemmäs, tuu tänne. Tuu. Joo, hyppi. No ehkä tässä pitää olla parempaa materiaalia. Tää kaveri tuo tänne. Tässä pitää olla vähän parempaa materiaalia, koska musta tuntuu, että täytyy kestää. Oho. Oho. Ai ja nyt oikeesti kuule. Ai, jup. Mitä sinä saata? Kato miten kaukana tuo alue nyt on. Hyppään. Mä älä heitä mennä alas, mutta tässä sanat täyttä, kaveri! Moi, mitä hätää? Mennäänkö en eteenpäin? Mennä tässä sana! Pitäisikö meidän mennä eteenpäin? Tässä nyt okay, alue alkaa tulla. Mene ylemmäs. Voitais mennä, mut mennäänkö hetken päin? Oho, ups. Älä tuu tänne, kato missä mä oon. Tähän vielä. Kyllä, tästä tulee ihan hyvä. Mennään vaan korkeammalle. Pukki vähän jännittää tää pieni tämmönen korkealle nouse. Nyt meillä on semmonen pieni kiire, mutta kyllä me selvitään. Ei pysty enää rakentaa ohjelia. Tule. Hakkaa, että pitää olla se mitä helvetti sinä nauraa. Ai, ja mitä sinä putosit? Oh, ei voi rakentaa niin ihan, sä oot ihan oikeessa. Mitä sinä oikein... Hei, torppa kenen paap! Tänne! Mä ajan sinne tulee, se on hirveen myöhään. Pitää pukin silmät näkevätkään, aivan delas. Pukki ei voi uskoa tätä oikeesti todeksi, että aja oikeesti delas. No niin, pukki pakko sanoa, että nyt on semmonen juttu, joka on materiaali loppu. Tuonne juttu kans, että joo. No, sä delasit sinne. On tää kyllä semmonen tää matka, ettei mitään rajaa. 200 metriä oli siellä puolen muassa. Joo, pitäisi vähän sitä panostaa tässä näitä meininkiä. Mut ongelma on nyt se, että täällä meri missä on lähellä paitsi tuolla. Joo, musta tuntuu, että meidän pitäis mennä mereen. Hyppä alas. Jätkö missä alue? Hyppä alas. Jääks mä oon hulluna? Ammu! Hei pukki, katso tuolla mitä... Oikeesti nyt älä kirjalle sieltä tai pukki ei tuo lahjaa sulle. Tää on risuja vaan. Pystykö minä hyppäämään tuohon veteen? Hei, minun loppuu muuta materiaali. Yes. Voi jumaa kautta, ei tästä... Ei vitsi, tuolla olisi ollut toi juttu. Ei nyt, voihan pukin päivät. Hei, kuule sinä salivia yrtää. Oikeesti musta tuntuu, että mä tuun delaa. Oh. Mennään vaan. Hei, oliks tuolla jossain... Hyppää. Ei voi olla totta, vaan taisi, että tuolla olisi voinut jossain olla, että semmonen juttu. Niin voisi voinut hypätä esim. Tuohon. Voi jumaan tsukka. Pukki ei tuu selviämään tästä noin. Siellä on ollut aurinkovarjo jo. Missä täällä muualla on ollut aurinkovarjo? Pukilla nyt ottaa ohraleipä. Pukki ei tuu selviämään tästä noin. Sitten menee vaan suoraan eteenpäin. Nooo! Sillä on vengaa! Mä siis sillä vaan. Vengaa! Hei!
Semmonen oli tää Skybase. Pistikää tuosti peukka, että me saadaan hauskaa. Tilatkaa kanava, ja jos tuolta nähdään lisää Skybasea, niin ehdottomasti tilaa kanava ja peukut tälle videolle. Ja käy seurata Skopea tuolla Instagramissa, löytyy Skopi. Sinne voi tulla joku päivä putkauttaa joku giveaway, jota ei kannata missata sit sitä. Nää seuraavissa videoissa on. Moi.